Me on tehty Missä Concordie konserttikiertuetta. Meillä on takana 5 konserttia ja edessä ainakin 1 vielä. Ja väki on liikkunut ihan mukavasti. Meillä on ollut sellaista 500 keskimäärin se porukka siellä konserteissa. Ja hirveän hyvä ryhmä ja aivan loistava meillä. Koko maailmamme ilme aivan toisenlainen. Kun lähdet rakentaa pientä tai suurta, kaikki on arvokasta, niin rakenna muiden kanssa. Jos sulla ei ole vielä seurakuntaa, niin etsivä löytää. Minä uskon Pyhään Jumalaan, minä uskon voimaan Jeesukseen, minä uskon Pyhään Henkeen myös ja teidän kolmen. Kaiken kovin palaute tuli tämmöiseltä nuorelta mieheltä, joka tuli mulle sanoa, että tiedätkö, mä oon ollut tosi kauan syrjässä. Tänään, kun mä olin Missä Concordiessa, niin mulle tuli semmoinen tunne, että tää on mun porukka, tähän mä kuulun.